Tällä videolla tutustutaan hermosolun rakenteeseen. Kuvassa näkyy pelkistetty kaavakuva hermosolusta. Tässä näin on hermosolun solukeskus eli sooma. Soomassa sijaitsee hermosolun tuma ja sen lisäksi suurin osa soluelimistä. Soomasta lähtee yksi tai useampia dendriittejä eli tuojahaarakkeita. Dendriitit on yleensä haaraisia, Solukeskuksesta lähtee myös viejähaarke eli aksoni. Toisin kuin dendriittejä, aksoneita on aina vain yksi. Aksoni voi olla päästään haarautunut. Tämän varsinaisen hermosolun yhteydessä on Schwannin soluja, jotka kuuluu hermotukisoluihin. Ne muodostaa aksonin ympärille myeliinitupen. Kaikilla hermosoluilla ei ole myeliinituppia. Myeliinituppi ei peitä yhtenäisenä koko tätä aksonin vartta, vaan aksonissa on myelinitupettomia lyhyitä kohtia, joita kutsutaan ranvierin kuroumiksi. Myelinituppi ja siinä olevat ranvierin kuroumat nopeuttaa aksonissa kulkevan viestin kulkua huomattavasti. Aksonin haarojen päissä on niin sanotut aksonin päätelevyt. Kun hermosolu on toiminnassa, niin viesti hermosolussa kulkee aina samaan suuntaan dendriiteistä kohti aksonin päätä, ei koskaan toiseen suuntaan.